Edustaja Guzenina, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Ukrainan tukemista on jatkettava niin kauan kuin tarpeen. Jokainen tukipaketti on osoitus siitä, että vahvistamme Ukrainaa hyökkääjältä, että torjumme ja tuomitsemme Venäjän laittomuudet. Muistot meidän oman maamme historian sodista tulevat tässä väkisinkin pintaan ja osaltaan muistuttavat, että teemme oikein, kun autamme Ukrainaa puolustautumaan ja voittamaan tämän julman sodan. Sodan jatkuessa miljoonat ukrainalaiset ovat myös joutuneet jättämään kotiinsa, ja me olemme tänne Suomeenkin saaneet kymmeniä tuhansia ukrainalaisia. Toivotamme heidät tervetulleeksi yhteiskuntaamme ja edistämme heidän turvallista asettumistaan. Tulemme olemaan myös mukana jälleenrakennuksessa. Ukrainan asia on meidän asia. Edustaja Meri, olkaa hyvä. Kiitos, arvoisa puhemies.